Vaikutti tosiaan siltä, että sä olit aika herkillä vauvasanan. Mä haluan tarkistaa vain yhden asian. Vauva. Huomasit sä äsken, kun sä juoksit tosta ympäri? Tää? Sä äsken juoksit ympäri ja yskit tässä. Johtuuko se sanasta vauva? Vauva! Ettei me nyt ihan urheilun puolelle tule istumaan siihen. Etkö sä huomannut, kun sä äsken juoksit tosta ympäri? Siis, koska? Okei, ei se mitään. Vaikuttaa vähän siltä, että Samilla on nyt jäänyt hypnoosi päälle. Eihän miestä voi nyt päästää tällä lailla siviiliin. Onko yleisö samaa mieltä? Kyllä. Sami, tuus täällä käymään. Missä Sami on? Siellä. Joo, sä olit siellä pimennossa. Miten on voinut päästä käymään näin? Sulla on jäänyt... Niin. Oliko oikeasti Sami sillä lailla, että Ilkka kun tässä juoksi äsken, niin se ei itse tajunnut sitä, että se juoksi? Joo, heti kun Ilkka istuu, niin Ilkka unohtaa, että se juoksi. Että mä annoin semmoisen suggestio, että... Mutta eikö me poisteta se nyt? Kyllä me poistetaan. Joo. Pystytkö selittämään, miten se on mahdollista? Näin. Okei, selvä. Joo. Poista. Ja Ilkka, hetken päästä kun heräät, kaikki on täysin normaalia. Vauvasana on täysin normaali sana, eikä se herätä sinussa enää yhtään mitään. Olet täysin läsnä ja täysin hereillä. 1, 2, 3, herää. Hyvä, kiitos. Ei muuta kuin jatketaan. Kiitos, Sami. On toi Sami ihmeellinen mies. Mä en nyt selitä sulle yhtään, mitä tässä tapahtui, mutta me mennään eteenpäin. Katot sit vaikka Digiboxilta, mitä tapahtui. Tässä ei tietenkään ollut kaikki, mitä tapahtui. Vielä on muutama hatara yksityiskohta selvittämättä. Tilanne muuttui vielä vaikeammaksi kuin mitä se tähän asti oli ollut. Naapuri oli siis hälyttänyt sosiaaliviranomaisen paikalle. Sä olit siis 3 vauvan yksinhuoltaja isä. Onko sulla, Ilkka, herkkä hajuaisti? No kyllä kai se suhteellisen herkkä on, joo. On herkkä. No se muuttui vieläkin herkemmäksi, nimittäin Sami hypnotisoi sut luulemaan niin, että aina kun sä kuulit sanan vauva, lehahti vaipan sisällön tuoksu sun sieraimiin ja siitä seurasi tätä. Ja hetken päästä sosiaalivirkailija herättää sut. Ja jos kuulet sanan vauva, niin jostain sulle tulee syvältä semmonen ihmeellinen älämölö. Ja tässä tilassa ootte enää läsnä vain sinä ja se, kuka sut herättää. Herää, Ilkka. Moi. Terve. Mä olen sosiaaliviranomainen Tommi Korpela. Terve. Tässä on naapurilta tullut pikkasen nyt valitusta, että täällä lapset kuulostaa vähän niin kuin hätääntyneiltä. Niinkö? Kyllä. Mites sä nyt olet pärjännyt? Nyt sun vaimos on ollut mitä puoli vuotta komennuksella. Sitä luokkaa kai, niin. Ja sä oot nyt nää kolmen vauvan kanssa täällä olloissa. Niin anteeksi, mitä? Ei mitään. Joo. Nää ei kovin eläväisiltä kyllä nyt näytä. No ihan hyvinhän näitten kanssa on tässä pärjätty. Ei mulla ole kyllä mitään ongelmia ollut. Joo. Miten ne nukkuu nyt vissiin vai? Nukkuvat, joo. Tuossa äsken vähän vaippoja vaihdettiin. Joo, paitsi tää yksi kaveri täällä vähän istuskelee. No hän on reippaampi. Hän on reipas ihan selkeästi, joo. Ja mites tällä vauvalla on nyt... Niin tällä vauvalla siis on vaihdettu nyt vaipat jo. Joo, siellä oli äsken aika monen satsi, niin se... Joo. Imetäksä sä ollenkaan? No vähän vähemmän on kyllä imettänyt, että Siis sä rinta-aivat sä ollenkaan? No nyt kun tuo vaimo on reissussa, niin Niin joo, niin sä oot mies. Niin, kyllä. Niin se on totta kyllä, joo. Ihan sen vuoksi en ole imetellyt. Niin, vauvaahan pitää aina silloin tällä. Mä katson häntä vähän. Sopiko? Joo, totta kai. Hän on vähän niin kuin aliravittu minun mielestä nyt jo kyllä. Joo. Johtuisikohan se siitä, että se ei saa sitä maitoa? Niin, se on tietysti mahdollista. Niin harva vauva on tän paikalla. Onko sulla vähän paha olo? Ei mulla nyt niin paha olo, mutta joku... Onko sä ollut baarissa eilen? Ei rapula, ei? Ei ole rapula, ei. Joo. Se on sitä lentsua, sitä on liikkeellä. Niin, sitähän se... Ja sä luulet, että sä pärjäät näiden vauvojen.
vauva. Joo, me lähden tästä takaisin hommiin ja jää se tänne vauvojen kanssa. Vaikutti tosiaan siltä, että sä olit aika herkillä vauvasanan.